kunnallisvaaleissa, kun ne sitten asuu samassa kunnassa tai kaupungissa, niin niitä ehkä tapaa sitten useammin. Se on niin sillä suorempaa demokratiaa, vaikka se menee vaalin kautta. Yeah, of course I'm going to vote for the first time. En ole hirveästi seurannut, niin todennäköisesti jätän äänestämättä. If I would have a chance to vote, let's say, then I would of course participate there, just to let the foreign people know and to help the foreigners, and to make sure that foreign people also get some chances to influence in the development or any kind of participation in the society. So I would of course vote there. Kind of. I don't believe it makes too much difference. I should do, but as an immigrant, I'm not take part too much in the elections or the top politicals. No se on ainoa tapa vaikuttaa. Siis kun en itse pyri mihinkään luottamustoimeen, niin sitten voin valita jonkun henkilön, joka haluan, että edustaa minua. Itse asiassa en tiedä miksi, mutta mulla on semmoista ole, että en mä tiedä. Näin, että meni, että mä en äänestänyt ollenkaan. Kyllä ehdottomasti aion äänestää ja olen aina äänestänyt. Se on niin demokratiassa, se on demokratian perusasioita on äänestäminen, niin se on perusoikeuksia. Kyllä, ehdottomasti. Se on vaalit, jotka vaikuttaa ihmisen elämään läheltä, että missä kaupungissa sä oot tai maaseudulla, missä tahansa, niin erittäin tärkeää, mutta ei mikään tule toimimaan. After living here for 5 years, I really feel I've integrated and I'm part of the society, and I also have to contribute. Se, että voi itse vaikuttaa asioihin ja haluaa vaikuttaa asioihin ja haluaa muutosta. Tässä on varmaan tämä periaatteesta ajattelee, että yksi niin kuin ihminen ei, onko sillä nyt hirveästi väliä, mitä minä ajattelen. I would like to know more about it, who to vote and so they can improve the services of the municipality. Asuminen on sellainen asia, jossa olen tällä hetkellä tyytymätön. Meillä on Helsingissä alueita, jossa on selkeästi ihmisiä, jotka ovat tuen varassa, ja sitten meillä on alueita, joissa taas asuvat suurituloiset. Se on kestämätön kehitys. No kyllä sitä voisi melkein sanoa, että esimerkiksi koulutuksesta supistaminen, niin esimerkiksi ala-asteiden rahoituksesta ja näin poispäin, niin on joskus vähän häirinnyt. Tietysti terveydenhuolto, vanhusten huolto, niissä on ne tärkeimmät parannettavat. Jos ei äänestä, niin ei oikein ole varaa sit valittaa siitä tuloksesta. Et se on niinku ainoa tapa, millä niinku täällä saa oman äänensä kuuluviin.